Eli kuanto, lonka P, silmä 1P ja oikeanpuolimmainen pilkkulomio on väritön. Se saa 9 löytyy, puna keltainen väritys, 60 korkea, 61 pitkä, 30 rinnan syvyys. Liikkuminen on ok. Wir machen das heute, wenn wir den Vorwärtsbeschreibung machen. Ja, dann ist das nochmal zu machen. Wir müssen versuchen, auf der Ausstellung, auch der Ausstellung, auch wenn damit läuft, ja? Nicht den Kopf hochziehen. Den Kopf hochziehen, machst du die Vorhand kaputt. Eli hän selittää enemmän sitten vielä, kun käydään noita näyttelyosioa läpi, mutta varsinkin semmoisille, jotka tekee paljon niin kuin harrastaa koirien kanssa, niin se on huono juttu, että jos nostaa pannasta ylöspäin, koska se rikkoo sen koiran etuosan täysin, eli silloin se etuosan liike ei näy oikein. Niin se on semmoinen juttu, mikä tässäkin nyt huomattiin, että sitten kun se koira niin kuin tavallaan löysytettiin, niin sitten se pystyy esiintymään paremmin. Joo, eli silloin kun koira oikeasti liikkuu hyvin, niin se pää on jopa niin vähän alaspäin enemmän. Vaan silloin se koira pystyy oikeasti hakemaan sen voimakkaan liikkeen. Silloin kun se pää nousee, nostetaan ylös, niin silloin se ei pysty. Mutta tämä ei ole ongelma, tämä on nyt vaan yleisesti tämmöinen. Vähän niin kuin opetusmielessä. Eli nähdään suojeluosuudessa.